Aluksi otetaan kaivon kansi irti. Sen jälkeen täällä sisällä on musta muoviosa, tällainen vesisuoja, joka irrotetaan. Seuraavaksi kaivon sisäosa irrotetaan. Tässä on lenkki, josta voi sormella vetää, toisella kädellä tukien. Kaivo lähtee auki. Seuraavaksi pestään kaivo, kaadetaan kaivoon hiukan pesuainetta ja vanha tiskiharja on oikein hyvä apuväline kaivon pesemiseen. Pestään huolellisesti kaikki kaivon sisäosan pinnat. Jos kaivossa on huomattavan paljon irtonaista epäpuhtautta, se kannattaa sieltä kumihanskoilla ottaa ja esimerkiksi vessanpönttöön pudottaa. Ei kannata huudella sitä tuonne viemäriin. Pestään myöskin tämä kaivon sisäosa huolellisesti, siitä kaikki pinnat puhtaaksi. Ja lopuksi myöskin tämä muoviosa, joka irrotettiin aivan aluksi tuosta kaivosta. Pestään myöskin siitä kaikki pinnat puhtaaksi. Sitten huuhdellaan kaivo runsaalla lämpimällä vedellä. Seuraavassa vaiheessa tämä musta vesisuojaosa asennetaan takaisin kaivoon. Siellä on paikat valmiina ja se naksahtaa näin paikoilleen. Sen jälkeen kaivo asennetaan takaisin saman asentoon, missä se olikin kaivossa. Näin se loksahtaa paikalleen. Ja näin helppoa kaivon puhdistaminen on. Ennen kuin laitamme tuon ritilän paikalleen, niin kannattaa käyttää tällaista lattiakaivossuodatinta ja asentaa se tässä vaiheessa kaivoon. Se estää sen, että hiukset ja muut ei pääse sitten tukkimaan kaivoa niin nopeasti. Näin. Se on siellä ja sen jälkeen oikein mukavia suihkuja.